uus aikomussa, kuulen toista konikoulussa. Eikä olisi jaksa välttää, fajansa ei enää nytkään. Miten pitää huolta itsestään, eilen sai viestin trendiltä. Tois helpot massit tiedossa, jos tuut mukaan nähdä puistossa. Miten pystyy nostaa kaulukset ja kiskoo saulut viimeisen. Vielä kerran miettii mielessä, ei oo mitään. Mutta Laura joutui vaikeuksiin, ajettiin firma konkurssiin. Nyt selviä ei laskuista, lainasta puhumattakaan. Vanhemmilla rahaa riittäis, mut ei halua auttaa tytär tänne. Sano, tervetuloa maailmaan, täällä pärjätä saumillaan. Alkaa pohjansa, rukoilleen luoja auta, selviä en. Hetkeen on.